Mulle on kufihtar, mutta mulle on kalo alle aktonas. Tappi ei oo noktake muoloman. Herten varra vuolekin ohtsaht. Voi mun tahkalleen paares riepannatja. Mutta miipa toppe oina. Voi kaafahkolle tsaappaa kufihtar. Puures, kiipa tolleat. Mulle on riepanäyttä. Kula, mun aikkon tuu talvu oloman. Vaihko muu mielte? Mai, tuu mielteko? Sohtan pahtikke. Vuola. Puures pahtin muu roktot. Naki, tufal. Tiedätkö mai? Tolle ehkal ilapaaris munje. Mun aikkun olu nuora holma, mutta munpa tiedän maihtakan. En aikko paares kihpar aikon nuora saappa parni. No hei! Koos mulle tolle tal muluhte. Talvulleen ilolaa!